Etelä-Karjalasta, Lappeen pitäjästä. Sieltähän minä läksin ja otin Rovaniemelle biletinä. Sitten minä olenkin siitä lähtenyt, kun Lapissa ollut. No nyt se perkele kiehuvaa kyyli jo. Siihen laittaa höystät. Ei tuu sellaista kiehumista niinku tuolla metsähommapuolella. Kun ollut metsäkoulua käynyt, niin ja niin vanha, ettei siihenkään enää kelevanu, niin piti lähteä tänne metsiin asumaan. Siitä mitään. Muuta tullut. Eikä muutakaan auttanut. Tänne vaan kairoihin. Mikä muuallekaan kelpaa, kun ei ole niitä ammatteja. Paljon vaan käyty, vaikka kuinka paljon niitä osaisi, mutta kun ei ole koulutuspapereita. Niin eihän ne ota huomioon sellaista ollenkaan muuta kuin olla joutilaan. Ota tuultakin vähän kohentaa. Onko ne metsäkoneet tuli ja muuten? Muuten se löi jätkää joutilaaksi niin paljon, että enemmän teki taloudellista tuhoa kuin hyötyä. Mitä on koko touhus? Kun herrat kattota pääsee he itse halvemmalla sen puun. Saa mettästä pois. Ja mitä jäi niitä tekemään sinne? Niin ja ilman muuta. Ne joutuu tekemään hevosen työn sitten, kun pitää tien varteen kuljettaa isot, raskaat puut. Tulee niitä selkävikaasia. Muutenkin. Tulihan niitä hevoshommissakin, joka käytti vaan koukkua, ettei kankia ollenkaan. Siinä muuta. Ensi haalattiin ukkova joka puolelta Suomeen Savona täyteen. Saamiehen Savonat on loppuneet, ettei ole enää. Kymmenkunta on aina porukassa. Tekee isot alueet, hakkaavat ja monitoimikoneet pyörii. Pyörii mettissä, että ne on kuin leikkuu puimureita. Jos olisi joku 10 vuosi sitten sanonut sellaista, niin ne olisi pyörittänyt pääneessä kättä, että se on vähän se mennyt. Hei hei, että sellaista ei voisi olla mahdollistakaan, mutta nyt sen näkee. Tämä on. Ei tarvitse, kun se automaattisesti vielä tekevät, että se vielä kuorman vetolaite kulkee vieressä, että se tekee kuormatkin, niin sillä se muuten ja niput sittoon. Se vielä puuttuu. Samalla lailla kuin niitä minkistä, joka on nyt ilmestynyt. Se vie kalat järvestä ja riekot jängiltä. Ja sekin on jäänyt vähän keskentekoiseksi ja se siivet vaan puuttuu siltä. Sitten se olisi vielä täydellinen peto. Ahman veronen on muutenkin. Kohta pahempikin, kun se on vielä veessäkin pystyy tappamaan.
mitään. Siellä käyvä sapuskaakin hakemas taakka. Velkahan siinä tulee, mutta ei sille mitään voi. Kyllähän se. Ja jotakin jos elämän haluva on, niin muu jää tuolta nyt paljoa. Niin paljoa tullut, kun 4 kesää on elänyt ja marjoilla vähän lisää saanut. 13 600, siellä nyt jossain 500 markan lapun, niin menee 14 000 ja vähän ylitteen. Velkaahan siitä tulee yhteiskunnalle, minkä kunnaltakin hakkee. Että ei siinä te tiedä, että koska se sen pystyy maksamaan vai tuleeko se viimeinen matka tehtäväksi sitten sinne, että niin kuin Mars-tähteen, että vaan menehtyykö johonkin kuusentyveille erämaahan. Kyllä, että tuolla kyläpaikallakin voisi olla, mutta ei siellä ei pärjää kyllä millään. Niistä on helvetinmoiset metelit. Rauhatonta muutenkin tänne, kun tulee täällä, kun erakoituu, niin parempihan se täällä on olla ja saa olla omassa ja rauhassa. Terveempänä pysyy, kun on luonnossa. Pääsee vähän pitemmälle elämässä. Talven aikana se on paljon vaikeampi vähän, kun niin huono kalastelemaan talvella, että on, että kun lähtee nälkäinen mies pilkille, niin jään päälle, niin ja se kalaa käy perkele silloin kiinni. Se kattoo heti, ettei toinen nälkäinen toista saa lähde syömään. Kärkiä ainakin aamulla hyvistä ajoin raattamaan. Sinne nyt vajaa 50 kilometriä ei se nyt. Iltapuolella sehän peli paranee, kun vähän kylmenee ilma ja muuten. Lähden sitten ne päässä. Noita vetisempiä paikkoja noilla jängillä vähän kiertelee. Ne purot on kaikista hankalampia nyt ylittää. Niitä ei tiedä, kun on suljaat, mistä ne yli menneet. Jos ei muuten, niin pitää hakata puita päältä. Niitä myöten menneet yli. Ja takaisin tullessahan se on sitten jo raskaampaa. Että onhan siinä valmis jälki sitten takaisin tullessa, niin tulee pois. Tarjouksissa mitään? No joo, kuule. Raha. Kahvi ei ole tällä kertaa. Niin, paitsi se 400 gramman pakka. 15,90. 16,90. Joo, mutta saat sen 15,90.
liikun niin kuin täältä raattamaan, niin tullaan kysymään, että koska minä olen viimeksi kotona käynyt. Kun minä sanoin, että no kotoa, niin minä olen lähtenyt, kun minä olen lähtenyt täällä Kappran porokämpältä. Ja kotoa minä olen lähtenyt. Minä olen erakotunut sen puoleen, että kun Savoton kämpiltä niin kun on ollut sellainen lähes 10 kilometriä matkaa palstaa ja ei sieltä niin hetkessä lennä. Silloin se tulee otettua sapuissa matka ja tehkee sinne laukupuolen ja siinä astuu sinne laukupuolessa ja hakee viikon sapuskat ja muuten. Siinäkin on yksi erakoitumisen syy. Sama se on niin kuin taimenellä, kun se lähtee johonkin puroon, se tammukoituu jotenkin samalla muotoa. Kyllä se on vähän ihmiselle vähän niin kuin samanlaista ja haluaa sitten sen helvetinmoisen metelin kautta, mitä ennenkin Savodan kämpilläkin ollut se pirun monen meteli, että kun haulikolla ampuu, niin sitten saa sen hiljaisuuden sitä, mitä siellä nuorempi mies on pitää. Sitä helvetinmoista meteliä lähtee rauhallisempi ihminen, lähtee pakoon. Minä olin Kemijärvellä rakennustöön silloin 49 ja siinä oli ne rakennustöön liiton lakko ja se oli se metsäuittotöön lakkokin ja minä läksin sitten kävelemään sieltä, kun mistä ei ruokaa saanut eikä muuteni. Ja minulla ei penniäkään rahaa ja ne vanhemmat jätkät, sen ajan jätkät, niin nehän heti antoi sitä leipää ja kahvia ja teetä tarjottiin. Sitten kun se lakko loppui, niin sitten alkoi Savottakin. Minäkin otin niin palstan ja puupäät. Ja toinen parempi puupää oli niitä kantamassa sitten vielä. Minä Etelä-Suomessa halkoja tein ja niin. No, ei siinä muuta. Se tuli lukumies. Palstaa sitten katsomaan. Mulla oli niitä puolipuhtaiset parkkoja hajalle sinne. Ja isommat pöllipuksileimatut tuli pystyssä ja muuta. Sehän katsoi, että joo, ja mulla ei pukkia ollenkaan. Minä kannon päässä aina vetelin niitä. Sitten se sanoi, että joo, kyllä nuo pojat alkaa vähän neuvomaan. Minä tein vähän aikaa porukassa yhden miehen kanssa. Ja sen jälkeen niin minä läksin 50 armeijaa, niin minähän tein jo 1200 kappaletta yhden automiehen kanssa porukassa päivässä. 1200 miehen puolipuhtaaksi tehtiin. Se oli 10-jalkaista kaivospuuta ja 7-jalkaista ja eihän siinä mitään. Kävin armeijan ja siitä se metsähomma sitten alkoi ja sitten liikun jätkellä. Sitten alkoi niitä ensimmäisiä moottorisahoja tulemaan. Niitähän tuli jo silloin 53 alkoi niitä olemaan. Että 54 syksynähän minä otin sitten sen pikkujopuun. Sitä ennen jo vähän mettässäkin asuskelin. Ja muuta, että kun ketut tuli kattelemaan, kun kävin tammukkaporolla ja puhistin, niin aina vesipolun varten heitin suolen, niin aina oli kettu käynyt paskan pukkaamassa. Samalla lailla, kun nytkin, kun käyn tuolla puita hakemassa, niin se ota juurakon jostakin, että kun pikkuinen juurakon sarvi on, niin pistän sen veturiolle, niin kettu käy katsomassa, mitä siellä tehdään. Kyllä. Se siitä alkoi luistamaan, kun moottori
sahansa ja muuta. Se työ meni vähän niin kuin helpommaksi ja siinä sai sen 60%, silloin sai sitä veronalennusta ja isommat tilit sai. Sai Rovaniemelläkin olla paljon kauemmin ja siellä Ounasvaaran rinteillä vähän hurjastella Hamehelmojen matkassa. Ja se on ollut selvä homma siihen aikaan, että mitä raskaampi työ, niin sitä raskaammat ne huvit oli ja muuta. Pidemmät päivät ei siellä, niin kuin nykyaikana on työaika 8 tuntia. Silloin saattoi olla 20 tuntia vuorokaudessa se työaikainen metsähommissa, että ei niitä työaikoja katseltu ja muuta. Ei niitä työstäkään ollut puutetta. Aina oli raa kaikilla. Silloin kun oli raa jätkällä, niin silloin oli Rovaniemellä kaikilla rahaa. Eli rahaa kulki kädestä käteen, eikä kukaan puhunut mitään, että onko työttömyyttä vai eikö ole. Kaikki pärjäsi, silloin kun pärjäsi jätkä. Sitten kun alettiin kiristämään, nyt ei ole nykyisin pärjännyt kukka. Joutui äiti pian pistämään pimennysverhot ikkunaan, että kun lapset leipää huutaa, että jää valehella lapsille, että no, miten se noin on, että käykää nyt nukkumaan, että kukaan nyt yöllä syöpi, kun sammuttaa vielä sähkövalot, kellä sellaisetkin sattuu olemaan, että nykyaikanahan ne on melkein niin kuin kaikilla jo, että jää täällä tai ilman sähköjä ollakaan kuin minä täällä erämaakämpälä. Mihin lie se raha sitten joutunut, liekkö mennyt niille, jotka Utsjoelta juoksi Helsinkiin siinä Suomi-juoksuhommassa. En tiedä minkälaista hommaa sekin lie ollut. En minä ainakaan lähtisi siihen juoksuun matkaan, että ei se nyt taida sellainen juoksukaan kovin terveellistä olla muutenkaan. Ja Suomi juoksee. Ja täällä, että ei se tänne pysähdy Helsinkiin se rahajuoksukaan, että siellä viiää se vaan maasta pois ja ostetaan siellä uusia yrityksiä tänne Lappiin. Ei, se raha ei takaisin kyllä juokse. Sitä ne vielä sitten sanovat, että Suomi juoksee. No, eihän siinä mitä. Juoksehan se Suomi silloin, kun se juoksee. Mutta kun raha juoksee pois Suomesta, no eihän tästä mitään tule tämmöisestä hommasta. Niin, pitäisi se tänne Lappiinkin juossa ja tehdä tänne jotakin muutakin, että olisi niilläkin lopulla olevillakin jätkillä rahaa, niin silloin olisi koko lappilaisillakin rahaa ja Rovaniemelläkin oli sitä rahaa ja saatais kehitettyä vähän tätä yhteiskuntaa, että ei tehtäisi sitä Suomi juoksee mallerkoora. Tässä vai mikä mallorkaa sitä sanotaan, kun minä en tiedä noita tieteellisiä nimityksiä tai kaikkia, mutta kuitenkin. En tiedä, tällä menettelytavalla niin tämä juoksee kyllä jonkunlaiseen katastrofiin, jos ei täällä ole parempia aivoisia ukkoja ilmestymään tuonne johtopaikoille. Kun sanotaan, että ei ole rahaa pitää työllisyyttä yllä täällä Suomessa.
ihmeellistä paikkaa, vaan muuta se on. Sitä minä olen joskus ajatellut, mutta mitenhän, että minä kun olen noita kouluja käynyt, eikä ole liian paljon lukenutkaan. Siinä sitä miettimistä onkin. Täällä ei ole mitään muuta, että itsensä kanssa jutella, mitä ajattelen, sen puhuu ääneen sitten, sen ajatuksen. Ja se on luontaisomaista kaikilla yksin asuvilla. Erämaassa erakkona on niin se ääneen ajatteleminen, joka toisin sanoo, kun se on 2 viikkoakin ollut yksin, niin voi sanoa, että ei hän yksin puhu ollenkaan, niin se valehtelee kyllä. Kun käypi puita hakemassa, että, niin sitä katsoi, että se tulee äänensä ajatus, kun katsoo, että joo, kun lähden toiselle reissulle, niin tuossa on hyviä juurakoita, tuossa on pikkuinen sopiva honka. Honka, että sen saa kaarella poikki, sen minä käyn. Ja kyllä siellä tulee kaikki asiat niin politiikasta kuin tähtitieteessä ja muut sellaiset, ja mitä radiossa kuulen ja muuta sellaiset. Ja unet, mitä unta nähnyt, ja moni unikin on sellainen, että se on aivan toteutunut, että se niin kuin näytetään unessa. Unessa sellaiset, ja ajattelee, että minkälainen vieras nyt tulee, kun on korva hälyttänyt, kun se antaa erämaa-elämä antaa sen vaiston. Oman vaistonsa, että tulee niin kuin sellainen korvaan niin kuin sellainen matala summeri ääni. Kuulee niin kuin korva kuulo kojeissa on sellainen matala summeri ääni, niin se kun kerran piipauttaa, niin silloin saa sanoa, että sinä päivänä tai aamulla viimeistään tulee vieras. Oisahan mulle eläkettä ruvettu tekemään, mutta kun meillä on mielisairaalassakaan ollut, niin eikä koskaan ollut lääkäri hoidossakaan. Mä ajattelin, että ei tiedä mitä tehdään. Mä ajattelen, että kiittelen ylilääkärille, silloiselle ylilääkärille, niin siinä, että teepä vaan perkele hullun paperille eläkettä. Minä katon kyllä perkele, että kauanko ukko pysyt pukillossa. Tähän minä yritin työttömyyskorvausta, mutta kun täytin monta paperia ja se ämmä siellä työn välityksessä, silloin oli 67, niin se oli jo siinä, kun minä käskin perseen pyyhkiä niille paperille, kun se kysyi, että silloin minulta, että paljonko minä maksan vuokraa ja mitä mulle menee. Tulee muita kuluja, mutta minä sanoin, että se vuokrahomma on siinä, että mitä metsähallitus perii, kun on oksasella yötä ja ojasella aamukahvilla. Ja kun minä 4 kuukauden päästä, niin kysyin sitten, kun puhelimella soitin, että koska sitä rupeaa sitä työttömyyskorvausta saamaan. Sitten sanoin, että teidän pitäisi tulla täyttämään tänne Kittilään, niin se työttömyyskorvaushakemus. Mutta perkelee, kun minä monta helvetin paperia täytin. Siinä, että mihin ne on joutunut. En tiedä, mutta kyllä se täällä se täyttää. Sekin loma. Mutta että saatana, kun ei pääse millään polkupyörällä, ei pääse, kun se on lumimassojen takana. Kävelemällä on liian pitkä tulla, kun ei ole sapuskaa yhtään.
Ja luotto vai ei saa mistä. Joo, eihän sille mitään voi. No minä löin luurin kiinni. Kiinni ja arvot ja perkele siinä olokkoon. Etelä-Suomen monikin, niin aivan terveennäköinen mies ja juoksee ja heittelee volttia urheille ja keikkuu perkele täyden eläkkeen saa. Kesäthän minä olen täällä metsissä, ongiskelen ja kun tulee marja-aika, niin sitten kerään marjoja ja vien kauppaa, että saan sapuskan rahaa. Ja talvet olen sitten täällä kämpillä ja pian poromiehille kämppää lämpimänä ja kylään siinä. Aina hengissä pystyy, mutta ei ihan niin vaan, mutta niinhän se on, että kyllä se metsäkin joskus antaa ja luonto, mutta kyllä se myös joskus voi myöskin ottaa, että saa nähdä milloin sille tulee se ottopuoli. Mutta senhän näkee sitten, että joku toinen tuskin minä enää sitten itse sitä näenkään, että miten se näin voisi mennä. Pyörän omistaa, niin silloinhan sitä aina eteenpäin pääsee. Eteenpäinhän se on aina elävä mieli. Niin isänmaa. Kylläkään se isänmaa, että tämä on mitä tässä näkee, kun valtion metsämaat, ne on henkikirjoitettu asunto-osoitteena on valtion metsämaat ja tilan nimi on valtion maa olemassa. Mulla on aika isot manttaalit, mitä kellään muulla voi ollakaan, että tämähän se sitä minun isämaata on. Ei siinä kukkaan voi mennä sanomaan, että Kittilän henkikirjoitustoimistosta ne näkee asutushallituksen paperistakin, että kyllä se mies isänmaalla asuu, että kyllähän se tämä sitä isänmaata sitten on olemassa. Että. Mullahan on niin mukava täällä olla, että eihän sitä mikään parempaa voi ajatellakaan, että kyllähän tämä tässä mennee.
koska vanhemman siskon mies se oli sanoa, että tuo olisi vähän sen näköinen, niin kuin olisi Kourulan poika ollut tuolla. Ne ei ollut minua nähnyt kuin pikkupoikana. Siinä kun ne oli niiltä niin kuin kateissa ja koko sukulaisilta, kun ne oli minua hakeneet ympäri Suomen pelastusarmeijan kauttakin, mutta minä pysyin vaan pikkuhiljaa pois, kun minä sanoin, että ei nähdä kuin 20 vuoden päästä, mutta 22 vuotta meni. Vaikka vanha tuo Väinämöinen laski laulellen vesiään. Ja julistetaan siis täten yleinen joulurauha kehoittamalla kaikkia tätä juhlaa asiankuuluvalla hartaudella viettämään sekä muutoin hiljaisesti ja rauhallisesti käyttäytymään, sillä se, joka tämän rauhan rikkoo ja joulujuhlaa jollakin laittomalla taikka sopimattomalla käytöksellä häiritsee, on raskauttavien asianhaarain vallitessa syypää siihen rangaistukseen, jonka laki ja asetukset kustakin rikoksesta ja rikkomuksesta erikseen säätävät. Lopuksi toivotetaan kaupungin kaikille asukkaille riemullista joulujuhlaa. Niin kyllä minä tänne Lappiin jään, vaikka lotossakin voittaisin vaikka 10 miljoonaa, mutta en minä Etelä-Suomeen enää mene, vaikka sieltä olen syntynyt, mutta en minä enää tunne sitä omaksi. Se ihmisten olemukset ja muut. Siellä on sellaista kiirettäkin, että minä en ymmärrä, mistä se johtuu, mutta kuitenkaan ei saa paljon mitään aikaa. Ja kuitenkin ihmiset kerkiää aina, vaikka minkälainen liikenne ja muuten, aina keritään joka paikkaa ilman kiirettä.